No niin, siinäpä olisi mallinnusmoottori laskettu alas korista ja täällähän ne on joku ne pellisoero leikottavana ylimääräistä ja sitten asentaa tohon se räjähdyskumikin valmiiksi, niin sekin sitten on siellä ja en mä tiedä. Sitten kai sinne sais periaatteessa, kun on ylimääräiset pellit on leikottu, niin laittaa vaikka päämoottori sitten takaisin. Sitten pitäisikin nykästä tuo laatikko tosta irti ja ruveta muistelemaan, että miten sitä tämä on oikein tehnyt ja suunnitellut, kun on sen verran aikaa, ettei ole niin kauheasti muistikuvia. Jaa, se oli nui. Joo. No siinäkin. Periaatteessa ei tarvitse vinguttaa koko yhtä ruuvireikää ja sitten täytyy porata vielä yksi reikä, kun muistaakseni olin niin visioinut joskus, että toi pitää leikata poikki, että passaa startti tähän systeemiin, niin tehdään tänne jokulainen uusi ruuvireikä. Ja sitten tuohon kytkinkopasta tuohon välilaippaan pitää porata vielä pari reikää, niin se on sitten siinä. Joo, ei se pahasti ole jäänytkään suunnitteluasteelle. Se on melkein toteutettu valmiiksi asti. Joo, ei siinä. Tehdään ne. No joo, siinä puuttuvat reijät merkattuna ja tohon piti tää tosiaan porata tuo siirtäjä systeemin reikä, niin sekin jo sitten toimii muu vaihteekin sitten. Mut joo, jatketaanpa siitä seuraavana iltana. Olisi nyt tämmönen pikkupätkä 1-vuotis tubettaja uraa kunniaksi, niin lämmitetään vähän nokkaakseli, jos taas helpompi hitsata kovaa aineella ja se ei paukkuisi niin halaakin. Ja kyseessä on siis kuningasmoottorin nokkaa. No niin, nyt siihen olisi tarvittavat reijät tehty. Tosiaan, no tuohon kohta sitten tulee yksi kiinnitys tähän laipalle, kun joutuu tuon tästä ottaa tämän pois, että passaa startti. Niin harjoittelin tähän lohkoon nyt. Niin keidin poratakin tuon, että kuin syvälle pystyy poraa ennen kuin tapahtuu hirveitä, mutta tietysti tuo ei tuosta kohti edes mene mihinkään, että se voi porata niin syvälle kuin huvittaa. Mut joo. Vois tuon laipa heittää auton kyytiin ja vähän ehkä jyrsimällä siistiä, kun näkyy aika vahva vapaan käden leima siinä. Ja sitten pieni takaisku tuli tässä vaihelaatikko-hommassakin. Se on ihan itsestään hajonnut tuolla korissa paikallaan ollessa. No, jospa se saisi kuntoon. Ja sais tämän pakeen. No eihän mä nyt saa vaihelaatikkoa tähän nyt tälle viikkoa paikalle. Kerta se on rikki. No, jos sais moottori ihan hyvälle mallille, niin sekin olisi aika kova. Ja sitten täytyy varmaan vaan tuota koria nyt tehdä. Mä en hirveän pitkälle näissä pääsen nyt. Levyä täytyy vähän pienentää, kun sehän ei mahu ihan tuonne, niin pitää ulkohalkaisia pikkusen sorvata pois. Ja sitten voi periaatteessa kytkiä ja vauhtipyöräisenä systeemit asentaa tonne
oikean moottorin ja tuon välilaipan ja startin ja ne, vaikka kokeilla sitten, että toimiiko se startti. Startti hivistää varmaan joutuu vähän käsisää, jolla hakee ehkä jopa vähän kohdalleen. Mut joo, jatketaan. No niin, välilaippa olisi valmis. Kaksi ohjaritappia vielä sorvata kytkin koppaa varten. Ja nämä 2 pulttia keskittää tämä välilaipan tuolla upotuksella kartiolla ohjaa se sitten vasta ruvetaan muut ruvikkiin. Joo, se pitäisi olla ihan hyvä starttikin siihen aika lailla passas paikalleen nyt. Ja eikä siinäkään ruvetaan laittaa romut oikeaan lohkoon kiinni. Joutuu pienen modauksen tekemään tuohon sivuakseliin, että KR:n pyörä passaa siihen kiinni. Vähän lyhentetty akselin päätä, vaan ei se erikoisempaa. Ja sitten niin huomata saattaa, meillä nyt jää tuo kiilaura aika lyhyeksi. No se nyt ei mua haittaa yhtään, vaikka se onkin lyhyt. Mutta se estää tämän pyörän menemästä paikalle, kun täällä on taas näin pitkä, niin taitaan tuosta pyörästä lyhentää vaan tuota kiilaa, niin kyllä sillä nyt varmaan yksi öljypumppu kuitenkin vielä pyörii sitten. No niin, ja nuihan sekin rupesi passaa siihen kivasti kottivingulla vähän pois siitä ja varmasti se kyllä pysyy. Melkein voisi sanoa, että pelkällä pultillakin tässä paikallaan. Mutta on siinä nyt vähän kiilaakin sitten varmuuden vuoksi. Ei muuta kuin moottorin paikalle. No niin, laitetaanpa tämä välilaippasta tähän päämoottoriin kiinni, niin tää tuohon porata se yksi kierrereikä ja leikata tuosta palanen pois. Sitten päästäänkin laittaa vauhtipyörää sen jälkeen. No joo, siinä on välilaippan 3 kiinni. No, ruvetaan laittaa vauhtipyörä. Mulla ei nyt oo 2 noita pulttia, niin ei voi laittaa niitä kaikkia, mutta ne saa vauhtipyörä jälkeenkin laitettua, niin laittaa sitten ne. Ja on muuten vallattava hyvä tuommoinen lakulla toimiva imuri, että kun noita reikiä poraa, niin voi samalla sitten imuttaa sitä koko ajan lastua pois, niin ei sotkenut moottori. Niin. No joo, se hommassa on tosi hienoa vielä pyöräyttää vauhtipyörää tuossa pinnalla, että se ottaa sitten koko alueelta. Tässähän ei kovin iso kosketuspinta-ala tuolle muutenkaan. Ja sitten myös Savortin pyörässä on mikään iso ala, mutta pyöritellään tuota tahanaa tuolla välisenissä ja pinnat hyväksi, niin se pysyy sitten paikallaankin. Ainakin toivottavasti. Näin näitä meillä on tehty jo pitkään tähän tyyliin. Ja kyllä ne on tavannut pysyä. Harvoin on lähtenyt irti. En muistako kerran yhdestä moottorista on lähivuosi kymmeniä aikoina lähtenyt. Sillä nyt piti muutenkin semmoisia 8000 kierroksen kytkin lähtöjä ottaa. Ja sillä joku 30 lähtöä varmaan ajettiin, että se lähti irti. Niin. Mut siinäpä on pinnat nyt hyvät ja voi ruveta pulttaa systeemit kiinni. Kutsutaan tietenkin nuo
mönjät tuosta pois, niin silleesti. No niin, siinä on vauhtipyörä nyt kiinni pulteilla. Porataan siihen vielä 2 kiitetappia. Sitten se on aivan hyvä mun mielestä ainakin. No niin, nuihin porataan nyt reijät. Niin, nyt tulee 12 top-ruuvi. On kuitenkin joku 10, miten tuo reikä. 10,5 teräsattu löytyy käteen. Niin. No, se pyörii liukkaasti koko masi. Tehdään joku 20 milliä niin kokonaissyvää tästä. Vielä 3 milliä. Se olisi siinä. No joo, siellä olisi nyt kierrereikä porattuna tuohon noin, niin laitetaan sinne top-ruuvi. No joo, ja näihin lisää lukituksia on lupa laittaa lukkoliimaakin, niin ne ei pyöri sitä auki. Vähän ehkä pitkät nämä ruuvit, mitkä sattuu olemaan, mutta onpa sitten helppo ruuvata pois. Tämäkin aina tässä. Tämä kone on liian heliä, tuleeko me ei mennä pysy paikallaan millään. Noin. Eiköhän se lukite pysy siinä. Ja sittenhän vaan toinen samanlainen. No niin, siihen saisi ruuvata nyt kytkimen kiinni. Lukitukset on tehty. Ei muuta kuin levyä asemiin. Mutta onnes, terävimmät katsojat kyllä varmaan huomas, mutta onnes hoksasin laittaa tuon myös tuonne paikalleen tuon silmälaakerin. Muuta ja siitä olisi saanut sitten itse palautetta. Siinäpä se supermoottorin kellari nyt ottais kantta. Niin pitää tuohon vielä laittaa jäykkäjakaja ja tulupatattu bensapumpu reikä. Ja laatikkokin tuli remontista, se on siinä bolt on kunnossa, en tiedä. Pitäisikö siinä laittaa semmonen teräskeppi, olisiko se hyvä sitten. Paha sanoa sen verran. Vähän noita volvoja värkkäilyn, niin enempi nuita ja sitten semmosia, mistä tuo kytkin koppan peräsi. Mut joo, semmonen. No joo, se oli semmonen video tällä kertaa. Mitä vähän niinkö ehkä jaastuu, ei tuu niin isoa näkyvää aikaa välttämättä. Päästään asentamaan tuo päämoottorin paikalleen. Tai no, ootas, että se saa kanneen siihen ensin paikalleen ja sitten nakkais sen tonne koppaan kiinni ja sitten alkaisikin ankara johotus ja letkutus ja kaiken maailman hanttihommat niin sanotusti. Mutta eikä siinä. Kiitos, että katsoit videon ja sunnuntaina taas nähdään.